Kuuluuko nyt? No niin, hyvä. Eli tosiaan hienoa oli päästä tänne ja kiitos kun kutsuitte. Ja tosiaan niin siitä kun mä olin siellä Englannissa on nyt jo jonkun aikaa, eli mä olin siellä vuonna 2015 ja tosiaan siellä on varmaan asiat eläneet, että ymmärsin, että Elina on mahdollisesti menossa käymäänkin siellä nyt tänä keväänä, niin siitä saadaan vähän päivitystä, että kuinka asiat on elänyt siellä. Mutta tosiaan niin siellä oli tämä systeeminen tiimimalli käytössä lastensuojelussa ihan kautta linjan kaupungissa, eli tarkoitti sitä, että nyt ihan siis tuosta arviointitiimeistä ihan jälkihuollon tiimeihin asti, ja se oli myös adoptiotiimejä, niin ihan kaikissa oli käytössä tämä systeeminen malli. Ja he oli aloittaneet sen kehittämistyön vuonna 2012, eli silloin 2015 se oli jo levinnyt siis koko kaupunkiin. Mutta olihan siinä mennyt selkeästi aikaa siinä implementoinnissa, eli siinä mielessä ihan hyvin olette päässeet vauhtiin kaikki täällä. Täällä kuulosti siltä, ja oli hienoa kuulla noista teidän kokemuksista tähän mennessä. Mennään vielä vaihtaa tuon. Tuossa on nyt sitten... Okay, joo. Eli tuossa on nyt vielä sitten valokuva siitä paikasta, missä mä asuin. Eli mä asuin semmoisessa pienemmässä paikassa ja sitten aina kuljin sinne halliin, joka on suurin piirtein semmoinen Helsinkiin jonkun verran pienempi kaupunki. Että mitä mä sanoisin aina vähän vaihtelevasti, miten otetaan ja mistä katsotaan. Noin 300 000 asukasta suurin piirtein oli siellä hallissa. Ja tuossa mä oon laittanut nyt vielä sitten kartan, että missä kohtaa se Englantia suurin piirtein sijaitsee. Eli kuten näette, niin jonkin verran matkaa Lontoosta kyllä ylöspäin tuonne Pohjois-Englantiin mennään sitten, kun sinne mennään. Niin kuin näette. Ja on kuitenkin meren rannalla. Jos mä vielä siitä sanon siitä kaupungista ensin jotakin. Eli siellä oli hyvin paljon maahanmuuttajia, mutta maahanmuuttajat oli aika paljon Itä-Euroopasta, eli just Puolasta ja Latviasta ja Liettuasta, johtuen siitä, että siellä oli kalatehtaita, jossa he olivat töissä. Eli niin kuin se, ja se myöskin näkyi sitten meidän asiakaskunnassa kyllä tämä tilanne. No sitten mä laitoin tästä seuraavaksi tästä heidän arviointimallistaan, joka on varmasti aika monelle teistä tuttu. Eli tämä oli siis käytössä siellä ja tämän mukaan tehtiin sitten kaikki arviointi ja tämän mukaan oli myöskin asiakastietojärjestelmä rakennettu. Että tuli tämän alle sitten nämä tekstit ja niin poispäin. Ja sitten vielä se, että se oli käytössä niin kuin kautta linjan koko maassa, että se oli saatu siellä sovittu, että tämä on se heidän yhteinen mallinsa. Joka oli musta ihan hieno homma ja se helpotti montakin asiaa siellä. Mutta kuten aikaisemmin todettiin, niin tämä systeeminen malli sinänsä ei ole läheskään kaikkialla siellä pitkin Englantia käytössä. Mutta hallissa on. Tiedät sä Elina muuten, kuinka monessa paikassa se on käytössä siellä? Muistaaksä siitä? Siinä tutkimusraportissa, joka on ihan hiljattain, siis heillä on käynnissä tämmöinen LAPEA vastaava kehittämisohjelma Britanniassa, semmoinen Innovation Program, niin siinä arviointiraportissa niin oli 5 paikkakuntaa, johon tämä oli siirretty. Mutta en tiedä, että onko niiden lisäksi sitten siirretty jossain toisessa ajankohdassa, mutta ainakin niin kuin nyt tämän uusimman paikallisen LAPE-ohjelman puitteissa niin 5 paikkakunnalle. Ja sitten se, että miksi he siirtyivät ylipäätään tähän systeemiseen malliin, niin siihen oli varmasti paljon ihan samoja syitä kuin täällä meilläkin. Eli siellä oli vaihtuvuutta ja sitten koettiin, että tehtiin yksin työtä ja haluttiin jotenkin sellainen malli, jonka avulla niin kun, jotenkin sitä asiakastyötä saataisiin paremmin niin kun hallittua. Et se oli se syy. Tosiaan he sitten päätyivät siihen, että he menevät koko kaupungin kaikkien tiimien kohdalla siihen. Ja sitten se tiimimallin rakentaminen alkoi sillä tavalla, että kaikki menee siihen koulutukseen, joka liittyy tähän systeemiseen. Ja se koulutus kestää vuoden. Ja siinä oli muistaakseni 2 lähipäivää per kuukausi. Et se oli sen pituinen koulutus. Ja silloin kun mä olin siellä, niin kaikki ei ollut vielä käynyt siellä. Et kaikki tiimiläiset ei ollut vielä käynyt eri tiimeissä sitä. Et se, totta kai siihen menee aikaa ja on vaihtuvuutta kuitenkin työntekijöissä. Mutta se on pyrkimyksenä, että kaikki käy sen ja tosiaan kestää vuoden.
No sitten mä laitoin tähän seuraavaksi tämän miten heillä niin kuin ajatellaan sitä, että miten niin kuin, mä luulen, että tämä on niin kuin meilläkin aika paljon käytössä, että sitten tosiaan lastensuojelu on se viimeinen pyörylä siinä sitten, johon päädytään sitten tai päästään sitten siinä kohtaa, kun tilanne on jo päässyt aika pitkälle, mutta että sitä ennen toivotaan, että näissä muissa palveluissa voitaisiin tehdä jo aika paljon asioita. Että mä luulen, että täällä onkin sama ajattelu kyllä sinänsä. Ja sitten vielä voisi sanoa noista tiimimalleista, että siellä on tosiaan lastensuojelu järjestetty suurin piirtein samalla lailla kuin esimerkiksi Helsingissä voisi niin kuin verrata Helsinkiin. Eli on arviointitiimit ja sitten on se niin kuin avohuollon lastensuojelu, joka nimi on Locality Teams, ja sitten on jälkihuolto. Mutta sitten siellä on se erityispiirre, että siellä on niitä adoptiotiimejä aika paljon, kun se adoptio on niin paljon niin käytetään paljon enemmän kuin täällä sitä, että se on se semmoinen oikeastaan pienempien lapsien, niin kuin sen sijaan, että siirryttäisiin sijaishuoltoon, niin siirrytään yleensä sitten adoptioon. Et siinä on se ero tänne. Ja siitä johtuen on näitä adoptiotiimejä. No sitten mä laitoin vielä ton heidän tämmöisen niin kuin mallinsa, että millä he työskentelevät, mitä tähän sit liittyy erilaisia asioita, että niin kuin näette, niin nämä kaikki on sitten, mihin he on sitoutunut siellä näissä eri tiimeissä. Haluatteko te tästä kysyä jotakin tässä kohtaa? Muuten sitä minun piti sanoa, että saatte kysyä ja keskeyttää pitkin matkaa, jos tulee kysymyksiä, niin kysykää vaan. Kuuluuko tämä? Joo. Tuolla oli kysymys näköjään. Anteeksi. Se on niin kuin tavallaan se sellainen tyyli, millä he tekevät sitä työtä. Sitä on niin kuin, mitä se nyt sitten? Joo, sitä se tarkoittaa nimenomaan. Että näihin kaikkiin asioihin sitoudutaan kaikissa tiimeissä. Se on se idea siinä, kyllä. Ja niin kuin näette, niin esimerkiksi tuo rakenne on hyvin, se on laitettu tuohon yhdeksi pylpyräksi ja se oli hirveä. Pidettiin tosi tärkeänä, että siellä on se tietty rakenne kaikissa tiimeissä, mistä äskenkin oli puhetta. Että tavallaan sitten niiden sen rakenteen sisällä voi olla vähän niin kuin omia variaatioita, mutta kuitenkin se, että periaatteessa niin kuin rakennetaan se lastensuojelu ulkoisesti samalla tavalla. Se oli se idea. No sitten näitä kaikkia tiimejä, niin näitä kutsuttiin podeiksi. Eli pod on, katoin sanakirjasta vielä, niin se voisi olla vaikka joku palko tai miksikä sitä nyt sitten sanoisikin, mutta et pod oli sitten jokaisen tiimin nimi. Ja sitten tiimissä oli tämä rakenne periaatteessa kaikissa. Vähän pikkasen variaatioita saattoi olla, riippuen monestakin asiasta, mutta noin suurin piirtein. Eli tosiaan niin mä vielä menen tarkemmin tuohon, mutta et siellä oli se consultant social worker, eli ikään kuin sitten se konsultoiva, johtava, sitten oli tämä kliinikko, sitten oli sosiaalityöntekijöitä, sitten oli sosiaaliohjaaja ja sitten oli koordinaattori. Tämä oli se rakenne. Ja koordinaattori yleensä oli, ei ollut sosiaalialan koulutuksen saanut, vaan ehkä vastasi meidän merkonomia tai sihteerikoulutus sinänsä. Ja tosiaan mä näin kyllä, tai olin sitä mieltä, kun katsoin sitä työskentelyä, että se oli itse asiassa aika hyvä juttu. Eli koska hän kirjasi ja vastasi puhelimeen ja teki tällaisia asioita, erittäin hyvä siinä niin kuin sinänsä. Ja he joutui sitten sen tiimin mukana ja kuitenkin kouluttautui jonkun verran systeemiseen, että ymmärsi, mistä on kyse. Tuossa on vielä tarkemmin niistä podeista. Eli tosiaan niin, että siellä oli näitä sosiaalityöntekijöitä, niin nämä oli niin sanotusti, näillä oli niin kuin eri gradeja, eri niin kuin tason sosiaalityöntekijöitä sitten vielä. Eli tosiaan se riippui vähän siitä, että minkälaista lisäkoulutusta oli hankkinut ja saanut. Eli sitten kun oli käynyt esimerkiksi tuon perheenväkivaltaan liittyen, tai siis lapsen kaltoinkohteluun liittyvän koulutuksen nimeltä Section 42, joka kesti muistaakseni sekin vuoden, niin sitten taisi olla jo grade 9. Ja tämä tarkoitti myös sitä, että heillä oli palkkaerot, eli sen mukaan maksettiin sitten palkkaa, että mikä grade sulla oli. Sitä se tarkoitti. Ja siitä ehkä vielä voisi sanoa siitä lapsen kaltoinkohtelukoulutukseen liittyen, niin että siellä oli tiivis yhteistyö poliisin kanssa. Eli se tarkoitti sitä, että kun sä olit käynyt sen koulutuksen, niin sitten sä lähdit heti tekemään sitä pahoinpitelyepäilyä niin suoraan poliisin kanssa työparina. Eli se oli semmoinen työmalli, johon lähdettiin aina samalla tavalla.
ja sitten käytiin myöskin esimerkiksi lapsen kuulusteluissa mukana ja oltiin siellä tehtiin semmoiset kirjaukset tietyllä tavalla ynnä muuta sellaista. Et se meni niinku semmoisen tietyn kaavan mukaan. Ja sitten tästä voisi sanoa muutenkin tästä työskentelystä, että se oli aika paljon semmoista, siinä oli tosi paljon semmoista ennalta sovittua, että me tiedettiin, mitä me tehdään sillä tavalla, että meillä oli niinku tehty jo valmiiksi sellaisia, mitä mä nyt sanoisin, asiakaspaketteja. Eli vaikka sitten, jos lähti lapsen kanssa tekemään työtä, niin sitten oli tosiaan, että nyt mä menen tekemään 3 taloa. Te varmaan nyt kaikki tiedätte, mikä on 3 taloa. Niin, että nyt mennään tekemään ne 3 taloa tai nyt mennään tekemään anger managementia tai jotain tämmöistä. Aina oli jotain tämmöisiä niin kuin otsikoita jo valmiiksi mietitty, joihin löytyi aina materiaalit, jotka me otettiin mukaan. Et se oli se idea. Ja sitten se, että mun mielestä jotenkin tässä ehkä vielä voisi korostaa sitä, että se lapsen kanssa työskentely oli kuitenkin siellä nähtiin erityisen tärkeänä. Et jotenkin se on nyt tästä aamupäivästä ehkä vähän jäänyt pois. Että se niin kuin oli se, mikä nostettiin siellä keskiöön. Ja sen takia niin kuin, siellä esimerkiksi erityisesti pidettiin huolta siitä, että lapset tavattiin ja se, että se myös kirjattiin. Eli jos ei siellä ollut niitä kirjauksia tietyn väliajoin tehty, niin sitten tultiin kyllä sanomaan, joko koordinaattori tai sitten tämä johtava tuli sanomaan, että mistä tämä johtuu, että voitko kertoa vai oletko jättänyt vain kirjaamatta. Eli tosiaan 2 viikon välein, silloin jos oli lastensuojelun asiakkuudesta kyse, niin 2 viikon välein lapsi piti tavata. Ja nimenomaan sosiaalityöntekijä yksin. Eli se tarkoitti sitä, että me mentiin aina koululle, siis ihan pääsääntöisesti aina koululle tapaamaan lasta. Et se oli se paikka, missä lapset tavataan, koska se oli se, missä lapset muutenkin on. Ja lapset aloittaa siellä koulun 3-vuotiaana, niin se oli semmoinen luonnollinen paikka mennä koululle. Ja se koulun kanssa tehtävä yhteistyö oli täysin saumatonta, että se oli musta ihaltavaa, että se oli vaan kerta kaikkiaan niin hienoa. Et sinne kun soitti, niin sieltä järjestyi aina tila ja siis he todella piti huolta siitä, että asiat hoituu. Et se oli tosi, tosi hieno juttu. Muutenkin tavattiin koululla, jos oli tämmöisiä säännöllisiä verkostokokouksia, jotka lastensuojeluperheelle oli siis kerran kuukaudessa, niin nekin oli aina kaikki koululla. Ja sinne tuli siis ne viranomaiset, jotka kuului siihen asiaan, plus sitten perhe. Ja ne oli sitten se kerran kuukaudessa. Ja ne oli kyllä etukäteen, ne sovittiin aina sillä edelliskerralla jo. Sitten sen lisäksi, jotenkin niin kuin, jos miettii sitä muuten sitä kalenterin rakentumista, niin siitä ehkä vielä, että se oli aika väliä sitten se kalenterin. Että siellä kalenterissa oli tilaa, siellä oli tilaa tehdä kotikäynti yllättäen ja tämän tyyppistä. Että sinne jätettiinkin ihan tahallisesti, että ei täytetty niitä kalentereita niin ihan viimeisen päälle. Että pystyttiin reagoimaan nopeasti. Että se oli musta kans semmoinen, joka toisien työskentelyyn semmoista, mitä mä sanoisin, semmoista, että siinä ei ollut koko ajan sitä semmoista tunnetta, että on ihan hirveä kiire. Ja pystyi ajattelemaankin jotakin joskus. Se oli hyvä asia. Ja mitäs muuta sitten vielä? No ehkä siitä justiin, että jotenkin niin kuin se tosiaan sen lapsen kanssa työskentely, se oli niin tärkeä asia. Ja sitten se, että kun mä puhun koko ajan, että lastensuojeluperheessä sitä ja lastensuojeluperheessä tätä, se tarkoittaa sitä, että siellä tehtiin molempia. Siellä tehtiin sekä lastensuojelu että sitä SHL mukaista samassa tiimissä. Ja niitä ei ollut eroteltu eri tiimeihin. Että se niin kuin mullakin oli molempia perheitä. Ja itse asiassa sekin oli musta hyvä asia. Eli tavallaan niin kuin se, että sulla saattoi olla vähän kevyempiä perheitä sitten myöskin. Niin se oli ihan hyvä juttu. Sitten se, että kuinka siirryttiin lastensuojeluun, niin siinä oli semmoinen ihan oma case conferenssiin välissä, jossa oli ulkopuolinen vetäjä. Vähän samaan tyyliin kuin täällä läheisneuvonpidossa esimerkiksi. Että hän hoisi sitten kaikki kirjaamiset ja hän hoiti koolle kutsumiset ja hän niin kuin veti sen koko verkostokokouksen siinä kohtaa. Ja tosiaan niin hänen työnään oli se, että hän ei tehnyt sit mitään muuta kuin niitä töitä. Just saattoi olla kunnan palkkalistolla, mutta teki vaan sitä työtä. Et sekin oli hyvä, että sitten perhe niin kuin ymmärsi tosi selkeästi, että koska siirrytään lastensuojelun puolelle. Ja mä kerronkin esimerkiksi aikaisemmin, että siellä yhdessä kokouksessa jopa äänestettiin, että siirtyykö lastensuojeluun tällä lailla sitten. Että varmasti perhe huomasi, että perhe saattoi olla ehkä eri mieltä, mutta kuitenkin periaatteessa. Näin. Joo, kysy vaan. Käytettiinkö lastensuojelussa niin mitään tämmöisiä, mitä Suomessa siis perhekuntoutusta, tehostettua perhetyötä, niin kuin ostopalveluina tai omina palveluina, vai tekikö tämä tiimi kaiken itse?
Joo, siis nyt mä varmaan, unohdinko mä sanoa, että tuosta on perhetyöntekijä. Tuossahan on perhetyöntekijä mukana myöskin tuossa tiimissä. Meillä oli perhetyöntekijä siis tuolla tiimissä, joka teki siis perhetyötä myöskin. Ja sitten tarvittaisiin, niin kyllä siellä pystyy mun mielestä ostamaan myös ostopalveluna semmoista ihan tehostettua perhetyötä. Mutta siis tuolla on, tiimissä on jo perhetyöntekijä, joka voi tehdä perhetyötä. Tuolla on kysymys. Joo. Mä palasin vähän tuohon case-konferenssiin, niin oliko tämä erityisesti tämän systeemisen mallin keksintö vai onko tämä semmoinen, joka on kaikkialla Englannissa, tiedätkö? Tiedän. Toi oli hyvä kysymys. Siis tosiaan tämä ei ole mikään systeemisen mallin oma keksintö, vaan tämä on Englannissa joka paikassa käytössä. Et siellä on ihan joka paikassa tämä case conference ja siellä on pitkin maata just näitä, jotka tekee pelkästään niitä. Et se ei liity siihen systeemisen malliin, mutta se sopii oikein hyvin siihen kyllä. Mm. Mä olisin kysynyt sellaista, kun siellä Englannissa on tosiaan maankattavasti käytössä tämä CAF-arviointimalli, joka on sillä tavallaan vähän niin kuin valmis, kun siellä on ne tietyt teemat ja en mä tiedä, käydäänkö ne siellä arviointitiimeissä aika huolellisestikin läpi sitten ne kaikki osa-alueet. Että tavallaan Suomeenhan nyt ikään kuin oltaisiin tämän LAPEn myötä tuomassa vähän samanlaista niin kuin kaikkien ammattilaisten yhteiskäytössä olevaa tällaista arviointirakennetta, joka on samalla lailla niin kuin teemotettu valmiiksi. Niin miten sä niin kuin jotenkin näet tämän systeemisen lähestymistavan ja tämmöisen niin kuin valmiin arviointikartan jotenkin yhteensovittelun, että miten se toimi siellä, että jos arviointitiimit on käyttäneet tätä CAFia pohjana, niin miten he sitten kuitenkin olivat siinä lähestymistavassaan systeemisiä? Joo, siis mä olin siellä töissä siis molemmissa tiimeissä, että mun mielestä se sopii ihan hyvin itse asiassa systeemiseen malliin, että se ei musta niinku haitannut siinä, tai itse asiassa se ihan tuki sitä työskentelyä. Että tavallaan siinä oli just kyse siitä, että vaikka kaikki oli tietyllä tavalla tosi strukturoitua, monellakin tavalla, ja asioita seurattiin ja sitä ja niin poispäin, niin se ei tavallaan vie pois sitä semmoista niin kuin tietynlaista vuorovaikutusta ja kaikkea tämmöistä, että ei se niin kuin poissulje. Mä itse asiassa vaan näkisin, että se niin kuin tukee sitä semmoista asiakkaan kuuntelua ja tämmöisiä asioita. Et mieluumminkin niin päin, että tosiaan tässä kohtaa sanoisin, että strukturoiminen on ihan hyvä asia, kaikin tavoin siis. Ja sitten just se tosiaan oli hienoa, että se oli niinku kaikkien ammattilaisten tiedossa tämä arviointimalli, että myös niinku terveydenhuollon puolella ja niin poispäin. Ja sehän on tosi tutkittu malli ja kaikkea tämmöistä. Mun on pakko kommentoida tuohon repliikkinä, että siinä mallin kehittäjien Isabel Trowlerin ja Steve Goodmanin artikkelikokoelmassa, niin siinähän ne toteaa siinä niinku heti avauspuheenvuorossaan, että he on kehittänyt tämän nimenomaan sen CAF arviointiviitekehyksen tai sen teoreettisen viitekehyksen pohjalta, että se on alusta asti ollut niillä kehittäjillä mielessä. Joo. Täällä oli kysymys. Joo. Mä olisin kysynyt tuosta yhteistyöstä poliisin kanssa sen pahoinpitelyselvittelyn suhteen. Kerrotko vähän siitä? Niin siis siinä oli ihan tietty niin kuin semmoinen struktuuri, eli sieltä tuli vaikka lapsesta tuli pahoinpitelyepäily, niin silloin se tiimistä, joka oli käynyt sen pitkän koulutuksen, niin lähti siihen poliisin kanssa tekemään sitä työtä. Hän jätti kaikki muut työt siltä päivältä ja lähti saman tien sen poliisin kanssa tekemään sitä juttua. Se oli vähän niin kuin semmoinen emergency-juttu, niin kuin tietenkin. Ja sitten he meni sinne esimerkiksi koululle ja sitten he teki semmoisen tietyn proseduurin mukaan, mutta sen sosiaalityöntekijän rooli oli aika merkittävä siinä, että esimerkiksi just hän oli mukana lapsen kuulustelussa ja silloin hän mä olin kerran mukana, kun yksi sosiaalityöntekijä teki tätä, niin silloin hän oli toisessa kerroksessa ja katsoi suoraan sieltä videolta sitä haastattelua, ja sitten hän teki kaikki muistiinpanot, ja sitten hän tarvittaessa keskeytti ja teki lisäkysymyksiä, kun hän oli mikki siinä. Eli se oli ihan tietyllä tavalla rakennettu, että ne heti tiesi, mitä he tekevät, heillä oli tietyt roolit ja niin poispäin. Että se oli tosi hiottu malli. Niin, että miten se oli päivystys hoidettu? Kuka niin kuin lastensuojelun päivystyksen hoiti siellä? Tiimit hoiti päivystyksen virka-aikana ja sitten kun oli virkaa ja ulkopuolella, niin sitten oli tämmöinen sosiaalipäivystys sielläkin, joka hoitaa sen. Ihan samalla lailla kuin täälläkin. Et siinä mielessä sama malli sinänsä. Mutta jos tuli joku semmoinen niin kuin tiimin asiakkaaseen liittyvä nopea juttu, niin sitten tiimi hoiti sen itse saman tien. Mä en tiedä, sanoiko se alussa, mutta paljon siellä oli asiakkaita siis?
raportteja? En ole vielä ehtinyt siihen asti. Eli mä katsoin nyt näiden raportteja vielä uudestaan, kun tästä on nyt vähän aikaa, niin mä katsoin, että siellä oli suosituksena 60 lasta. Että kyllä mun mielestä mä sanoisin siis tiimissä per tiimi noin 60, jos on tämmöinen tiimi. Joskus siellä oli vähän enemmän kuin näitä sosiaalityöntekijöitä. Että mä sanoisin, että toi Vantaan tiimi taitaa olla suurin piirtein sellainen kuin se Englannin tiimi, paitsi että siinä, olisiko siinä niin, että olisiko Vantaan tiimissä on ikään kuin yhdistetty tuo erityissosiaaliohjaaja- ja koordinaattorihommat. Mutta että noin suurin piirtein saattaa olla samanlainen, niin 60 lasta, mutta että mun mielestä meillä oli kyllä vähän enemmän niitä lapsia. Mutta ei nyt hirveästi enempää, mutta oli jonkun verran enemmän. Että kyllä se vähän vaihteli. Ja jos te kysytte, että miten se on mahdollista koko kaupungin tasolla, niin se on mahdollista sen takia, että siellä seurataan niitä asiakkuuksia tosi tarkasti. Niitä lopetellaan, niitä sitten aloitellaan uudestaan, mutta niitä lopetellaan kyllä sillä tavalla, että ollaan niin tiivissä tekemisissä sen perheen kanssa, että sitä voidaan todellakin tehdä. Et mä kiedin aika monta asiakkuutta lopettaa siinä locality-tiimissä, kun olin. Et kyllä se niinku on mahdollista. Sillä tavalla toimii, niin sitä mun piti sanoa vielä, että siellä oli kun tässä oli puhetta siitä systeemisestä, että se on niinku sitoutetaan myöskin niinku johto, niin siellä oli selkeästi kyllä tehty näin, koska siellä oli esimerkiksi ne seuraavan tason päälliköt seurasi niitä asiakkuuksia tosi tarkasti. Ja sitten tarvittaessa he kokoontuivat aina yhteen niin kuin, ja he tarvittaessa tasotti eri kaupunginosien välillä. Et siellä oli kolme eri aluetta niin locality teamsillä, niin siirsi niin kuin toisesta niin kuin vaikka etelästä pohjoiseen, jos näytti, että toisessa on ruuhkaa enemmän. Et sellaistakin tehtiin, että pyrittiin, että pidetään ne asiakasmäärät niin kuin tasaisina. Et sen takia esimerkiksi mulla oli ihan toisella puolella kaupunki yksi perhe, koska se oli siirretty sieltä, kun oli enemmän asiakkaita. Että silläkin tavalla tehtiin. Joo, mä Heikki Sillanpää Tampereelta. Kysyisin ihan sellaista, että käsitykseni saattaa olla väärä, mutta mä oon jotenkin aina ajatellut, että turvaverkko Britanniassa on ehkä vähän harvempi kuin Suomessa noin yleisesti ottaen. Niin miten sä ajattelet, että onko siellä esimerkiksi lastensuojeluasiakkuuden se puuttumisen kynnys jotenkin erilainen kuin vaikka Suomessa, niin kuin lastensuojelun taholta? No, mun mielestä toi on aika vaikea kysymys, mutta mun mielestä ei. Että kyllä siellä puututaan, ne ongelmat on varmaan suurin piirtein samantyyppisiä, samat syyt. Mutta ehkä sellainen ero, että siellä puututaan niinku helpommin pienten lasten niinku ongelmia. Että siellä niinku nähdään, että kannattaisi puuttua aikaisemmin. Että siellä ei niinku ehkä siis katsotaan jo 16-17-vuotiaat, että ei siinä ole enää kauheasti tehtävissä. Ehkä tämmöinen niinku kynnys on erilainen. Että se voi olla. Niin kun, jos katsoo niin kun meidän asiakaskuntaa, niin ne oli kyllä ehkä kautta linjan nuorempia ne lapset. Et mä mietin vaikka omia asiakkuuksia, niin mulla oli tosi paljon 10-12-vuotiaita lapsia. Semmoista mä kysyisin, että me ollaan nyt tavallaan tämän systeemisen mallin koulutuksessa tuotu lähinnä näitä systeemisiä ja sitten just ratkaisukeskeisyys, dialogis, narratiivisuus. Mutta Briteissä, kun siellä on tämä CAF-malli pohjana, niin siellähän on ihan hirveän paljon myös jotenkin otettu kantaa siihen, että mitkä semmoiset tavallaan täsmätyömenetelmät sopii sitten minkäkinlaisiin ikään kuin lastensuojelussa kohdattaviin ongelmiin, niin et siellä tavallaan yhdistettiin tätä systeemisyyttä, tai mä oon ymmärtänyt, että yhdistellään tämmöiseen evidence-based täsmäinterventioihin tai sen tyyppiseen ajatteluun, niin mitä sä ajattelet siitä ja näkyykö se siellä Hullin työssä jollain lailla? Mitä sä tarkoitat siellä evidence basin? No esimerkiksi sellaisia, että on jotain tällaisia niin kuin tutkimusperustaisia lähestymistapoja vaikkapa sellaiseen, että miten voidaan työstää vanhempien kanssa tämmöistä niin kuin vaikka tylyä vuorovaikutusta lapsen kanssa. Niillä on siis hirveästi sen tyyppistä menetelmäkehittelyä tai no ei nyt heti tuu mieleen, mutta tai johonkin kaltoinkohtelutilanteisiin heillä on ihan tiettyjä semmoisia proseduureja, joita he on jotenkin suosittelee ja muuta, niin miten nämä jotenkin sit suhteutuu tähän työotteeseen siellä tai näkyykö se jotenkin? Näkyy sillä tavalla just, että siellä oli niin kuin ne proseduurit ja sitten siellä oli vaikka just, että tyly, niin kuin sanoit, tylyvanhemmuus, niin siellä oli semmoinen checklist, että ne otti sen sitten mukaan. No niin, ne lähti kotikäynnille sitten oli se lista ja käytiin siitä läpi niitä juttuja. Mutta ei se musta haitanut millään tavalla, että sehän itse asiassa vaan tukiti sitä työskentelyä. Että kaikkeen niin kuin löytyi materiaalia, mutta ei se poistanut sitä niin kuin semmoista systeemistä ajattelua millä tavalla. Ei se, musta se oli ihan, se tuki sitä työtä.
Ja sitten tosiaan sekin, että siinä koulutuksessahan, siinä pitkässä koulutuksessa heillähän on siis sen lisäksi, että heillä on tätä systeemistä, niin heillä on myöskin ratkaisukeskeisyyttä siinä ja narratiivisuutta. Että sen mä tiedän, että ne on ainakin siinä mukana. Että nehän tukee sitä systeemistä ajattelua hyvin. Onko edelleen viittaan siihen Trowlerin ja Goodmanin artikkelikokoelmaan, niin siellä oli myös artikkeli, josta kävi ilmi, että heidät koulutetaan myös niin kuin social learning theory, sosiaalisen oppimisen teorian hyödyntämiseen sosiaalityössä. Niin oliko tätä siellä hallissa? Kyllä mä luulen, että sitä oli siinä koulutuksen sisällä. Näin mä olettaisin. Kyllä, se oli aika monipuolinen koulutus kyllä. Joo, joo. Mä olisin vielä jatkanut siitä, että nyt kun puhuit siitä, että siellä lapsen kanssa työskentely oli keskiössä, niin millä tavalla sitten siihen lapsen kanssa työskentelyyn koulutettiin? No esimerkiksi just sillä, että siellä oli nämä kolme taloa ja nämä kaikki tällaiset signs of safety jutut, niin kuin ne on koulutettu niille työntekijöille, joten he niin kuin kaikki osaa ne, heidän pöydällään on se Andrew, mikä Andrewin sukunimi nyt onkaan, se kirja Signs of Safety ja niin poispäin, eli siellä on niin kuin nämä tietyt asiat aika menneet läpi hyvin ja he osaa niin kuin lapsen kanssa, heillä on aina jotakin niin kuin semmoista kättä pidempää, kun he lähtee tapaamaan lasta. Heillä on kaikenlaisia sellaisia kivoja, että johon voi täydentää, että my name is, jos on pieni lapsi. Ja kaikki siis, koko ajan sitä materiaalia on tosi paljon. Ja mullakin oli semmoinen olo, että kun mä lähdin tapaamaan lasta, että kyllä mä tiesin, mitä mä teen ja pystyin ikätasoisesti ottaa jotain materiaalia mukaan. Ja se oli ihan hieno juttu. Ja sitten just jotenkin se oli niin kuin kiva huomata, tai oli mukavaa tehdä työtä, kun oikeasti sai tavata lapsia. Et se ei ollut siitä vaan sellaista paperin pyöritystä. Et sekin oli musta hieno juttu. Et tykkäsin siitä. Mutta sitten jos mä sanon vielä siitä reflektioasiasta ja siitä systeemisestä, niin siis meillähän oli reflektiiviset tapaamiset kanssa joka viikko, ja ne oli 3 tuntia. Että se oli ja sekin tuntui musta jo aika pitkältä, että mä en muista, kenellä teillä oli 4 tuntia, niin se on ihan, siinä joutuu varmaan pitää tauonkin siitä jo välissä, mutta että 3 tuntia meillä oli, ja se kyllä riitti ihan hyvin sillä tavalla, että siinä oli yleensä niin kuin pari tapausta niin kuin käytiin läpi syvemmin, ja sitten me käytiin kaikki perheet läpi sellaisilla liikennevaloilla, että annettiin niin kuin väri, keltainen, sininen ja mikäs onko se punainen. Ja sitten siinä oli 1-10 semmoinen scale-asteikko. Eli sanottiin vaikka, että tällä viikolla mun perheessä ja se on nyt keltainen 8 tai jotain näin. Kaikki tiesi heti, että mistä käy. Ja näin käytiin kaikki perheet ensin läpi ja sitten otettiin ne pari aina siihen syvempään käsittelyyn. Et se oli se idea siinä, miten mentiin. Ja sitten tämä kliinikko oli mukana tietenkin sit siellä sitten tukemassa sitä meidän työskentelyä, ja me aloitettiin aina sillä, että me piirrettiin se semmoinen genogrammi, eli katsottiin, että missä kohtaa ollaan tässä tilanteessa. Ja sen aina työntekijä valmisteli sen ja kertoi siitä tapauksesta. Ja sitten tämä meidän koordinaattori niin kirjasi kaiken, ja meillä oli vähän erilaiset tavat, että siinä ensimmäisessä arviointitiimissä oli just semmoinen tapa, että tämä koordinaattori teki suoraan niin kuin läppärille, ja se näkyi siitä tykiltä. Mutta sitten tässä toisessa hän niin kuin kirjoitti siinä niin kuin ensin itse, ja sitten näytti varmaan olettaisin niin kuin sille johtavalle, ja sitten johtava hyväksyi, että ok. Et sillä lailla sitten sen jälkeen vasta kirjattiin siihen järjestelmään. Et sillä lailla se meni sitten. Ja mitäs mä siitä reflektiotapaamisista vielä. Niin siis kyllä mä jotenkin koin, että se oli hyvä, että siinä oli se kliinikko. Että se toi semmoista, niin kuin, semmoista erilaista näkökulmaa siihen asiaan. Ja sitten kliinikkoa sai myös pyytää kotikäynnille mukaan tarvittaessa, jos oli semmoinen perhe, että katsottiin, että hyöty siitä, että hän lähtee mukaan työpariksi kotikäynnille. Ja sitten niistä kliinikoista vielä, että osa heistä oli paikallisesti asuvat siellä paikkakunnalla, ja sitten esimerkiksi siinä arviointitiimissä meillä oli semmoinen klinikko, joka tuli Cambridgeista, että hän tuli sitten aina torstaiksi ja perjantaiksi sinne halliin ja kävi niissä muutamissa tiimeissä, jos hän oli kliinikkona. Et kun niin kuin tuossa näkyy, niin se on 0,3 on hänen työpanoksensa, niin sitten hän kerkesi sieltä Cambridgeista tulemaan. Et näytti olevan niitä Morning Lanein Associates-ihmisiä myöskin, katsoin netistä. Semmoista vielä mietin, kun siinä suomalaisessa mallinnuksessa, niin siinähän on ajatus, että erotetaan aina niin kun se lapsen työntekijä ja vanhempien työntekijä siellä tiimissä, että on se
lapsen nimetty sosiaalityöntekijä, joka tarkastelee sitten sitä lapsen kannalta, mutta sitten joku tiimissä nimetään, joka tarkastelee asiaa vanhempien kannalta. Ja tästä käytiin lounastauolla vähän keskustelua, että onkohan tämä, se osaan sanoa tähän ehkä sitten joulukuussa, että kuinka monessa Suomen pilottitiimissä tämmöinen työnjako on sitten otettu käyttöön, mutta oliko tämä käytössä siellä hallissa? Ei ollut siis. Siellä oli sillä tavalla, että se oli, sillä, siis perheellä oli sit yksi työntekijä, mutta siellä saattoi olla niin, että jos oli sellainen perhe, joissa oli jotain ihan oli niin kuin erityisen, miten mä nyt sanoisin, haastavat vanhemmat tai jotain tämän tyyppistä, niin sitten saattoi olla työpari sen takia ehkä enemmänkin. Mutta ei ollut tehty tuommoista jaottelua. Ei ollut niin kuin siinä reflektiivisessä keskustelussa niin tämmöistä jaottelua. Ei. Mutta kuulostaa ihan hyvältä. Eli toisin sanottuna hallissakin oli jo niin kuin eräänlainen sovellus siitä Hackney-mallista, ei ollut ihan yksi yhteen enää sen alkuperäisen kanssa, koska siellä oli tämmöinen työnjako. Niin, tai sitten se voi olla, että se oli just siinä mun tiimissä, jossa oli, sitähän mä en tiedä sitten, että oliko niin. Tämä on just tämä, että kun siellä on mahdollista. Niin, että sielläkin oli aika monta tiimiä siinä kaupungissa, ja vaikka nämä rakenteet oli suurin piirtein tämmöiset, niin sitten huomasi kyllä jo pelkästään sen kahden tiimin kokemuksen perusteella, että aina ihmiset tekee niitä omia sovelluksia kuitenkin sit kaiken sisällä. Että se on se juttu. Mutta sitten jos toisaalta tuo rakenne on tuommoinen, niin ehkä se sitten salliikin, tai kyllä se salliikin sitten semmoisia vähän niin kuin vapauksia. Ei se niin kuin haittaa myöskään. Tuleeko yleisölle mieleen lisää kysymyksiä? Mä olis kiinnostanut vielä kuulla, mutta sä et itse käynyt läpi sitä vuoden koulutusta, mutta osaatko sanoa vähän, että miten se oli organisoitu? No se oli sille organisoitu, että se oli tosiaan niin kuin mä sanoin, että siinä oli kaksi lähipäivää kuukaudessa. Ja sitten siinä oli erilaisia, heillä oli meidän tiimistä oli kaksi sillä hetkellä, niin siinä oli tämmöisiä niin kuin erilaisia, heillä oli välitehtäviä, mitä he teki asiakkaiden kanssa ja tämän tyyppistä. Ja tosiaan sitä, että siinä oli myös ratkaisukeskeisyyttä ja narratiivisuutta ja kaikkea muutakin niin kuin lisäksi, systeemisen lisäksi, mutta käytiin ihan nämä systeemisen perusjutut, kysymystyypit ja kaikki tämmöiset käytiin läpi. Ja sittenhän siellä oli semmoinen mahdollisuus, että niin kuin mäkin kävin, että siellä oli semmoinen niin kuin lyhyempi, semmoinen muutaman päivän koulutus. Niin semmoisen niin kuin esimerkiksi kaikki koordinaattorit kävi, joka sitten ajoi jo sisään siihen maailmaan sitten kuitenkin. Eli kun sä kävit sellaisen, niin johtuiko se siitä, että kun sä olit uusi määräaikainen työntekijä, niin sitten sut ohjattiin tämmöiseen johonkin intensiiviin? Kyllä. Joo. Eli mä olin tosiaan sellaisena työntekijänä, joka oli tämmöinen niin kuin casual social worker, niin kuin se sanoo. Eli tosiaan heillä on tämmöinen pool, siellä koko kaupungin tasolla oleva pool, jossa siis on niin kuin mahdollisuus saada sijaisia. Ja sitten heitä kutsuttiin casual social worker, niin mä olin sellainen. Ja tosiaan niin mä ajattelin, että sehän olisi ihan loistava malli esimerkiksi myös tänne. Että jos ajatellaan, että on tällaisia rekrytointiongelmia sosiaalityöntekijän osalta, niin voisiko tämmöinen pooli sitten ratkaista jotakin. Ja sitten vielä semmoinen asia, että siellähän oli sen lisäksi, että oli näitä poolin sosiaalityöntekijöitä, niin sitten oli näitä agency workers, en tiedä oletteko kuullut heistä. Eli agency workers on tällaisia, jotka on vähän niin kuin meidän vuokralääkärit, eli yksityiset firmat vuokraa heitä, he on tosi kalliita, josta johtuen niin kuin kaupungit haluaisi tehdä näitä omia ratkaisuja, just niin kuin hallissa oli tehty, että yritetään käyttää mahdollisimman paljon näitä heidän omia pool workereita, mutta kun meitä ei ollut tarpeeksi, niin siitä he joutuivat välillä käyttämään myöskin näitä agency workersseja. Ja tosiaan siinä oli aika monen palkkaero, että näin se meni. Mutta että sitten täytyy ottaa huomioon se, että jos olet agency worker, niin sulla on aika sitten kuitenkin niin kuin epävarma, että sulla on tietyn pituisia ne sijaisuudet ja tämmöistä. Että onhan siinä se sitten puoli asiasta. Ja usein nämä agency workersit oli tosi kokeneet sosiaalityöntekijöitä. Että sellaiset sosiaalityöntekijät meni se agency workersit, jotka todella osasivat sen homma. Tuosta mä olisin kysynyt, kun tavallaan nyt Suomessa eletään sit semmoista vaihetta, jossa tämä sosiaalihuoltolain voimaantulo on nostanut lastensuojeluasiakkuuden kynnystä ja tavallaan on ehkä semmoinen ymmärrys, että sit se keskimääräinen asiakaskunta muuttuu niin kun astetta haasteellisemmaksi ja sitten on jotain sellaista keskustelua käyty sosiaalityöntekijöiden kanssa, että eihän sellaiset asiakkuudet niin kun pääty. Että sitten kun tavallaan semmoinen haastavampi
pitkäaikainen asiakkuus, jossa on ehkä sitä ylisukupolvisuutta, kun se tulee lastensuojeluun asiakkaaksi, lapsi voi olla vaikka, sanotaan vaikka 12-vuotias, niin sitten ehkä se ennakko-oletus on, että se asiakkuus on aika pitkäaikainen, useita vuosiakin kestävä. Niin voisitko vähän kertoa tuosta niin kuin rotaatiosta siellä, että siellä kuitenkin sit näissä lastensuojelutiimeissä varmaan on myös ollut aika haastavia osa asiakkaista, että miten heitä on sitten voitu niin kuin näitä asiakkuuksia lopettaa, ja onko siellä sitten näkynyt jotain vaikuttavan työskentelyn kaaria, joissa sitten oikeasti tilanteet on muuttunut sellaisiksi, että lapsen kannalta on turvallista, jos lopettaa sitä asiakkuutta? No varmaan siis näin on, että siellä on tietyllä tavalla ne niin kuin lastensuojelu ja muutkin tukitoimet, niin ne on niin kuin toiminut sillä tavalla, että se tilanne on, katsotaan, että se on niin kuin sillä tavalla stabiili, että voidaan lopettaa asiakkuus. Et siinähän on, mä muistan niin kuin esimerkiksi yhden perheen, mistä me sit käytiin pitkään keskustelua siinä meidän tiimissä, niin kyllähän siinä tilanne oli sellainen, että se oli siinä ja siinä, että no niin nyt meni hetkellisesti paremmin, mutta et voi olla, että he on niin kuin kuukauden päästä sitten takaisin, että siinä on, että tämmöisiäkin siellä kyllä lopeteltiin sitten, että se oli vähän niin kuin, mutta et kyllä ilmeisesti se on vaikuttava, ja sitten mä mietin jotain arviointitiimiä, niin siellähän arviointitiimissä oli aika paljon sellaista, että pystyttiin siirtämään niihin niin sanottuihin peruspalveluihin. Eli ei, niin kuin se, ne ei siirtynyt lastensuojeluun, mutta olen ymmärtänyt, että eikö täälläkin ole aika paljon sellaista, että ei läheskään kaikki siirry siitä sitten eteenpäin. Että siinäkin mielessä että sitäkin oli kyllä. En mä osaa sen paremmin ehkä siitä sanoa, mutta että kyllä mä oletan, että kyllä ne tietyt interventiot toimii siellä sit aika hyvin kuitenkin. Ja sitten tämä just, että siinä on aikaa, että siitä todella käytetään aikaa sen perheen kanssa, niin se on se juttu siinä. Ja sitten se tietyllä tavalla se läpinäkyvyys just, että yritetään tosi niin kuin selkeästi tuoda esille, että minkä takia on lastensuojelussa ja mitä tehdään ja mitä edellytetään. Ja kaikki tällaiset asiat käydään todella yksityiskohtaisesti perheen kanssa läpi. Niin se on yksi varmaan semmoinen juttu, joka tietyllä tavalla edesauttaa sitä, että perhe tietää, mitä pitää tehdä. Ja sitten se vielä, että jotenkin niin kuin se semmoinen niin kuin perheiden kanssa oleminen siellä, missä ne perheet on, eikä siellä toimistolla, niin se on yksi asia kanssa, mitä mä haluaisin korostaa. Et siellä ei kyllä tosiaankaan oltu kovin paljon toimistolla. Et siellä tultiin siis aamulla, ja sitten se toimisto oli hetken päästä koordinaattori lukoon ottamatta tyhjä. Eli lähdettiin sieltä pois ja käytiin kotikäynneillä, käytiin koulussa, sairaalassa, missä nyt sitten tavattiinkin, mutta hyvin harvoin toimistolla. Se oli se, niin kuin se työskentelytapa. Ja elettiin autoissa. Eli kaikilla työntekijöillä oli autot, jotka oli aina täynnä kaikkea mahdollista. Niin kuin, ruuasta läppäreihin ja kaikkea siltä väliltä. Et se oli se heidän toimistonsa tietyllä tavalla. Kerro vielä siitä, että jos lasta tavattiin ainakin se joka toinen viikko koululla, niin miten vanhempien kanssa sitten työskenneltiin? Oliko se yhtä usein vai harvemmin? Kyllä heitäkin tavattiin tosi usein, että varmaan tuota luokkaa se oli. Mutta mä luulen, että siinä on vaan niinku kirjattu just se lapsen tapaaminen, että se pitää todella olla kahden viikon välein, että se on niinku laissa. Kyllä vanhempiinkin tavattiin tosi usein. Ja käytiin kotikäynnillä nimenomaan heidän luona. Se oli se paikka yleensä. Kyllä. Joo. Missä? Siellä. Millaista käyttäjäpalautetta? Minkälaista lapset antoja, vanhemmat antoja, ehkä läheiset? No itse asiassa mulla oli tuossa tuo viimeinen slaidi, niin kuin tavallaan liittyi siihen, että siellä oli semmoinen, niin kuin sen mä luin, heillä oli semmoinen iso raportti siitä, että miten he niin kuin itse on arvioineet siitä, että miten tämä on onnistunut. He silloinhan jo tietenkin kyseleet vanhemmilta ja lapsilta. Ja se vastaus on ollut, että he on ollut tyytyväisiä. Eli se on toiminut. He on niin kuin katsonut, että jotenkin niin kuin sosiaalityöntekijä on helpommin tavoitettavissa. Ja sehän on iso juttu. Et se on varmasti sitä, mitä täälläkin niin kuin halutaan edesauttaa. Ja sitten muutenkin se, miten niin kuin asiakkaat otettiin ylipäätään siellä mukaan, niin se oli minusta todella vaikuttavaa. Pidetään niin kuin tosi tärkeänä sitä, että asiakkaat osallistuu omien asioidensa hoitamiseen. Et se ero varmaan, että reflektiivisessa tiimissä asiakkaat ei ollut mukana, mutta että nyt kun Elina menee, niin sä voit ehdottaa sitä, jos ne ei ole vielä ottanut. Sä voit sanoa sen. Joo. Tuohon asiakaspalautteeseen liittyen vielä kysyisin sinusta, että ajattelisitko, että onko sosiaalityön tai lastensuojelun ikään kuin imago
erilainen siellä, että millaisena se palvelu nähdään kuin Suomessa? No siis ensinnäkin, niin siellähän on ollut näitä tällaisia vakavia lastensuojelutapauksia Victoria Klimbistä lähtien, jotka käydään siis aina läpi siellä. Siellä on semmoinen kahden päivän koulutus, mihin mutkin laitettiin heti ensimmäisellä viikolla, jossa on siis kaikki nämä yhteistyökumppanit myöskin mukana. Eli tämä on tämmöinen vähän niin kuin suojele lasta -tyyppinen koulutus. Niin siellä käydään ensimmäiseksi, siellä tehtiin semmoiset lattialle semmoiset janat, että mitä kaikki huonosti menneitä lastensuojelutapauksia on ollut vuosien varrella. Että siitä aloitettiin. Se oli se ensimmäinen, mitä tehtiin siellä. Eli tavallaan niin kuin, tämä on niin kuin, ensinnäkin tämä systeemi on tavallaan vastaus siihen, että ei tulisi näitä tällaisia, että jotenkin pysyttäisiin paremmin, tehtäisiin paremmin ehkä yhteistyötä muiden viranomaisten kanssa, mutta myös niin kuin toisista työntekijöistä olisi tukea toisilleen, se olisi se, niin kuin se juttu. Ja sitten jos puhutaan siitä imakosta, niin kyllä se vaihtelee. Eli on sielläkin paljon lehdistössä tätä tämmöistä kirjoittelua, että voisi tehdä paremminkin asioita ja viette lapsen ja tämän tyyppistä. Että monenlaista. Sitten on toisaalta välillä ihan hyviäkin juttuja, mitä täälläkin toivoisin, että olisi vielä enemmän, mutta et ole viime aikoinakin ollut kyllä ihan Hesarissa. Et sillain. Sellainen kysymys tuohon jatkoksi vielä, että eli miten nyt nämä muut toimijat ja viranomaiset, että koululla käydään ja jossain käydään, mutta miten he ovat, miten heidän kanssaan ollaan tekemisissä tai näin? No siis koulu on siis se, niin kuin se ihan ykköspaikka siellä niin kuin lastensuojelun kannalta, eli se on se semmoinen paikka, missä kaikki tapahtuu. Ja siellähän on sellainen, niin kuin, että muistaakseni se oli, niin kuin, että alle 12-vuotiaat lapset pitää viedä kouluun ja hakea koulusta. Eli siinä mielessä se lähtee jo siitä, eli vanhemmat käy koululla tosi paljon. Ja sitten opettajat on tosi selvillä siitä, että mitä on, niin kuin lapsen elämässä tapahtuu. Josta johtuen sitten lastensuojelu tietysti niin kuin, haluaa olla heidän kanssaan paljon tekemisissä. Eli koulu on siis se tosiaan se ihan missä kaikki tapahtuu, sanoisin näin. Se on se semmoinen ympäristö. Ja sitten tietenkin ollaan muiden viranomaisten kanssa tarvittaessa yhteyksissä, terveydenhuollon ja kaikkien muiden. Ja siellä oli esimerkiksi, mä sanoisin vaikka, perheväkivaltaan liittyviä palveluja siinä kaupungissa oli tosi hyvin, koska siellä oli erityisen paljon tilastojenkin mukaan perheväkivaltaa, joka johtui tästä ehkä tämmöisestä vanhanaikaisesta machokulttuurista, mikä siellä oli, tämä tämmöinen työväenluokan kulttuuri, niin siihen liittyen he sanoivat, että se oli se yksi syy. Niin siihen oli kehitetty kaikenlaisia tällaisia, justiin naisille näitä turva-asuntoja ja sitten tämmöisiä naisten keskuksia ja sitten oli näitä koulutuksia miehille, näitä tämmöisiä, mitä täälläkin on, näitä lyömätön linjatyyppisiä ja tämmöisiä juttuja. Mutta yhteistyö viranomaisten kanssa sujuu hyvin vaihtelevasti tosin, että olihan sielläkin tietysti omat ongelmansa, niin kuin täälläkin. Tiedän vastasko siihen. Mä jäin vielä miettimään tätä perheen tuomista siihen reflektiiviseen viikkokokoukseen, että hallissa ei ollut sitä, mutta oliko sitä Häknissä? Osaako joku sanoa? Katariina ei. Onko Pia vielä? Ei ollut. Luulet, että ei ollut. Muita Häknissä käyneitä. Ehkä ei. Eli onko tämä suomalainen innovaatio lisä tähän malliin? Se kuulostaa tosi hyvältä ja se olisi varmaan semmoinen, mitä sä voisit ihan todella sanoa siellä. Me viedään nämä terveiset Päivin kanssa, kun me mennään sinne. Että sanokaa ihmeessä. Tällaista ette ole kattunut niin, vielä ajatelleeksi. Niin, vaikka monta muutakin. Ja sitten vielä siitä sanoisin, että siellähän istuttiin sit samassa huoneessa. Eli koko tämä tiimi istui samassa huoneessa siis. Se oli se niin kuin yksi syy, minkä takia tiedettiin koko ajan, missä mennään. Eli me kyllä tiedettiin kaikkien asiakkaiden kohdalla, myös niiden toisten työntekijöiden, että missä mennään. Eli silloin, jos toinen työntekijä oli poissa, niin oli aika helppo hypätä siihen tarvittaessa. Se tavallaan rasitti ja tavallaan ei. Siinä oli puolensa ja puolensa. Toisaalta sitten ei tarvinnut hirveästi käydä koko ajan monen oven luona kysymässä sitä ja tätä, että kun kaikki kuului siinä niin kuin ja näin poispäin. Ja sitten toisaalta niin toi ei ole kuitenkaan mikään maisemakonttori, että sen mä vielä niin kuin haluaisin tässä sanoa, että tuossa ei ole niin montaa ihmistä kuin jossain maisemakonttorissa istumassa. Että se ero ehkä sitten kuitenkin vielä sitten niin kuin esimerkiksi vaikka Itäkatuun tai johonkin tämmöiseen näihin Helsingin isoihin juttuihin. Tai mä ymmärsin, että Häknissäkin oli ihan tämmöinen maisemakonttorityyppinen ratkaisu.
joka on siitä jo todella iso. En kokenut sitä hirveän rasittavana, mutta tietenkään en ollut ehkä sitten, en tiedä sitten, en mä, mun mielestä ne muutkaan työntekijät, ne oli varmaan niin tottuneet siihen. Ja sitten siinä on tietysti se, että kun siellä ollaan aika paljon pois toimistolta, niin sekin on yksi asia. Ja vielä ehkä tuosta työskentelytavasta, niin siellä oli semmoinen tapa sitten vielä, että kirjaamisia tehtiin joko niin sanotusti hiljaisessa huoneessa tai sitten kotona, eli siellä pystyi pitämään myös etäpäiviä. Että se oli sitten yksi semmoinen, mitä myöskin suosittiin. Että sai rauhassa kirjoittaa sitten yhtenä päivänä viikossa, jota kutsuttiin write up day. Se oli semmoinen niin kuin tapa sitten. Eli siis kirjaamiselle oli pyhitetty viikossa yksi kokonainen kyllä, päivä. Kyllä näin. Koettiinko se siis rasitteena vai koettiinko se sillä tavalla, että se oli ihan ok, että näin siihen käytettiin aikaa? Se oli ihan ok, joo. Siis silloin kirjattiin kaikki kaikki kirjaukset, mitä piti tehdä siis. Jos tehtiin esimerkiksi noita siis arviointeja tai mitä nyt sitten tehtiinkin. Jotenkin kun siis tätä dokumentaatiota tänään on mietitty sitä tiimin keskustelun dokumentaatiota, mutta jotenkin mä tässä meidän muistioissa niin on korostettu sitä, että sitä dokumentaatiotakin tehtäisiin sen asiakkaan kanssa yhdessä sen asiakkaan läsnä ollessa, niin se ei ollut niin kuin siellä sitten niin kuin menetelmänä, koska siis sehän lisäisi sitä avoimuutta ja selkeyttä sen asiakkaan näkökulmasta, ja musta se olisi niin kuin todella tavoiteltavaa. Joo, siis on siinä, varmaan olisi, mutta mä en tiedä sitten, että onko se kehittynyt siellä, mutta se oli semmoinen tapa, että siellä tehtiin niin kuin ne arvioinnit ja sitten sen jälkeen se johtava katsoi ne ja hyväksyi ne ja sitten sen jälkeen ne lähetettiin asiakkaalle. Se oli se. Ja sitten asiakkaat katsoi ne ja sitten jos se oli vielä korjattava, niin sitten pystyi vielä korjaamaan. Mutta ei tehty niin kuin siinä, että kirjoitettu samalla sitä. Hyvä. Paljon kiitoksia Ulla ja nyt se sitten... oli tosi mukava kuulla, tosi mä oon kyllä saanut kuulla näitä jo monta kertaa aikaisemminkin, mutta te muutkin saitte nyt kuulla näitä hallin kokemuksia. Kiitos paljon ja nyt meillä on sitten vuorossa kahvitauko ja tasan kello 15 jatketaan.